Recording! Recording! Cover me! Joo, eli jakso 9. Tuossa maagisesti teleportin tähän toiselle puolelle tätä hökkeliä, eli tuollainen Alfin ruinit jäivät tuonne kivasti taakse. Ruinaukset. Joo, käytiin centerissä ja nyt on kaikki hyvin ja on magnesiumilla hyvä olla. Ja mitäs tältä löytyy? Onko tää kouluttaja? Ei ole kouluttaja, mutta... Ai. No! Odota, mikä on hurri furri? Minulla on Pokemoneja, pääsit taas kyllä olla sinulla ja oot varmasti täältä ja... sali on todella hienoa, ota tämä. Kasvattaa ruohomiehiä. Maito laittoi siemenet laukkuun. Jos meillä olisi ruohotyyppi, niin sen voisi antaa sille. Voitais vaihtaa joku muu eteen. Minä mietin juuri tätä samaa tässä. Vaikka Karviainen. Tai Viilokki. Ei, mutta Viilokki kyllä kaipaa leveliä varmaan eniten tässä vaiheessa. Tai on vasta Viilokkia ja Karviaista yrittää tehdä buffia. Hei, mitä sanoo Viilokki? No se sanoo, että löytyi Pokemon, voi jumaliste! Sano, että apua. Liki! Viilokki ei kyllä tälle varmaan tee paljon mitään. Pitäisikö me juosta vaan? Vois yrittää. Cut away. Christ, that's a burns. Get away! Sieltä tulee... Kyrrliä, se varmaan teleporttaa pois. Meinaatko? Mehän voidaan kokeilla hakata sitä. Okei. Okay. We shall scratch. Raps. Confusion! I am confused. Ai. Ouch. That hurt. That bloody will hurts. Eikö se Karvi jotenkin tee... Mikä laadumaankin? Kiljuun tekee. Myös. Oh vittu. No magnesiumin ei tee. Rasistisissa. Magnesiumi. Hello! Olis vähän helppo nopeuttaa taas tätä hommaa. Ups, mikä taklaa laitoin. No koska... Eikö niin, sehän se on ihan oikea olinta oikeastaan. No, se ei meinakaan teleportata. Ei näyttävästi. Ehkä se ei osaa. Niin just. Haista paska! Mitä nyt sanoo sinä? Sinä olet sattunut. Sen HP on aika low. Viilokilla on juttuja. Hei, onkohan tästä löytyy. What? No jaa. No haista sinä, mursu paska. No, katsotaan mitä tapahtuu. Rainer. Omaa päineen, saatana lintu. Enpä oo nähä sua. Luuletko olevas kovaakin jätkä? Jep. Kyllä. As a matter of fact, I do. Albertti. Einstein. Ja, no, vitun Einstein silloin, kun saatana... Sillä on labrarotta siinä. Labrarotta. Vois vaihtaa pois. Joo, vaihtaanpa vaan. Laitanko niin nyt se Karviainen? No, vaikka. Niin. Kokeillaan nyt boostailla vähän näitä. Go, Karviainen! Ja! Nyt tähän... Eikö niin, tää kyllä ei tähän hajoo, niin hajoopas nyt siihen loukikkiin. Haha! It's super effective! No, tuon scratchin sitten siihen päin. Scratch. Se on DJ. Kyllä. DJ Karvis in the house. Doings. Zubat. Vois pistää sen Viilokin eteen. Sitten vaihtaa jonkun tilalle. Durp. No laittaa toi ihan samalla näköisellä pelisproutilla oikeesti. Mairitte. No niin, ja nyt vaihdetaan. Pokemon! Anna vaikka paprika. Paprika? Go like paprika. Ah! It's sucking on us. Krittas 2 vahinko. Ihan siis aivan käsittämätöntä vahinkoa teki meihin. Uh-huh. Ja sulla ei vittu varmaan muuta ookaan, jolla voisi vähän nopeuttaa tätä hommaa. Sillä on varmaan supersonic. Haha! Tai eipä kerinyt käyttää. Ei keriny. Youngster Albert, olet vahva. Kiitos. Otan tuon kohteliaisuutena. Sinne ylös. Are you still a whiny bitch?
No. Sä sanoi. Joo. Huggy ball. It is an item. Cradily. Oh, I think I saw this. That's scary. Run. Joo, se on puoliksi ruoho. Jep. No, plottohan näköinen oikeesti. What is Game Freak thinking? Rappel. That will be useful. Yeah. My favorite item in the whole wide world. Treenades. Joo, tämä kattoo seinää. Häh? Joo, tiedät sä jotain, joo. Tai minä olen puhelin. Joo, otan haasteen vastaan. Se on puhelimen päällä. Niin. Get on the phone! Bitknicker lissy. Du-du-du! Du-du-du! Oh, fuck off, no picnickers, bitches! Oh god, killing floor. Why you so much fun? Oh. Jos ette ole vielä ostaneet Killing Floorea, ostakaa ja tulkaa pelaamaan meidän kanssa. Kyllä. Tiedä sitten milloin tämäkin jakso taas tulee ulos, mutta ihan sama. Ostakaa Killing Floor. Villi veikkaus, kun tää jakso on tullut ulos, mulla on jo varmaan yli 500 tuntia pelattu. Kertoo jotain. Piilokki sai viimein levelin. Kyllä, ja niin sai paprikakin. Yeah, I like this. Quick attack. Quick attack. Laitaanko tag... Manaskmos smyksgrön. Smyksgrön. Forgret. I forgot smyksgrön. Tikiti. Yeah. Pikkinikki lissi. Olisin voinut olla vakavissani. Häh, oot sä jossain vitun mestassa, on hienoa, ollaan ystäviä, ota mun numero, kiitos. Nam, no en kyllä haluaisi taaskaan, mutta kai se on pakko. Niin, on kohteleista ottaa kun tarjotaan. Joo, rekisteröitiin geariin. Jos telefonailen sulle, niin kuulen jotakin, nyt jännää. Kato, onko sulla nyt hyvä fiilis peräti? Noniin. Se tulee väkisin perässä. Kyllä. Siinä se tulee väkisin. Kyllä se tulee väkisin. No, tää on vissiin se sama routa vielä, elikkä ei täältä. Joo, ei oo vaihtunut routa. Onko tuolla mitään tuolla? Siitä vaan pääsee tonne sillalle, mutta sieltä sinne pääsee toiseltakin puolelta. Oh, I don't want to go through all this grass. Hei, lol, kouluttaja. Kouluttaja. Kouluttaja! It's intriguing. On vitun jännä. Hei, se oli poika, lol. Roland. Roland, se on kiippari. He likes Roland. Let's switch. Mirran, pistetäänkö meidän kiljus sitä vastaan? Joo, näytetään sille, minkälainen on oikea ruohorotta, jolla on satanan sarvi päässä. Kovaa, kovaa vasten. Kyllä, hehehe. Hard on collider. Peck. Suuri seisokki törmäytin. Nyt otetaan miehestä mitta. Kyllä. Vai sitten tässä tapauksessa Pokemonista. Ei kun miehistä. Okay. Miehisistä Pokemoneista. Pokemonien miehisyydestä. Miehuudesta. Aikoin lintu narun nappaa. Tai tässä tapauksessa Pokemonin. Tiedätkö mistä tämä oli? Minä tiedän kyllä, mutta tietävätkö katsojat? Jättäkää niin. Kommentti. Soittakaa 0700 123 123. Voitte voittaa palkintoja. Soittakaa joulupukin kuumaliimalle. Kyllä. Oh, vähän pätkii linjat. Niin. Siellä ylhäällä on tavara ja alhaalla. No voi vittu, en halua. Onko pakko? On. Voi saatana. Aaaaah, ja vittu, kaksi askelta ja heti. Ui. Jallu. Jalluhan se siinä. Tota karkuun. Joo, näin mä vähän ajattelin. On kyllä vänkä kyllä tuo hyppynyt, siitä ei pääse mihinkään. Yes, sir. Mahti palli. Laitettiin se pallot taskuun. Balls at the pocket. Kyllä. Aaaaaah! Pokemon! Uhuu, oma night! Oh, it's so cute!
Se on tommonen lölleri. Mä tykkään tosta ihan sikana. Tuo on jotenkin niin fantastinen. Hmm. Onhan se ihan siisti. Meikä se tuo ihan sairaan ihanan hienon näköinen. On jotenkin... Ei kato, siemensyöksy. Vai sitä ei se oo siemensyöksy, kun se on satana luotisiemen. Niin. The speed of light. Kyllä. My seeds fly. Eikö? 2 to 5 times. Sano nyt vittu kun... Korsana! Saatana. With the force of 1000 suns. Kyllä. Sitä minä hain tässä. On... Ah! Trainer, tossa alhaalla on Pokecenteri sitten. Ai, joo. Nöysin nyt Pokemonia ruohossa. Tekevät minulle jotain. They'll do it for me. Gordon Ramsay. Eikö? Gordon Freeman. Eikö Ramsay? Okei. Miksi on Ramsay? Koska siksi. No, niin. Mikä me laitetaan? Ei ainakaan paprikaa. Keksi. No, vaikka keksi. Prippuu! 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 Aika hyvin. Se käytti maatyypin iskua. Niinpä, hehehe. Eipäs tehoa meihin, eipäs tehoa meihin. Oh no, it's peeing on me. Ah. Nox. I'm gonna pick you. Pick. Ei vieläkään kuulu. Nyt se leikkii mudassa, koska sillä on tylsää. Ihan paska tappelu, minä leikin mudassa. Tämä näytti ihan paskalta. Ihan turha tappelu, minä leikin paskassa. Juff. Gordon Freeman, what are you working on? I have discovered a new radioactive isotope, but it's so volatile it doesn't have a half-life but quarter-life, so we must observe with hasty. Hei, puhu sille tyypille. What has the fat man got to say? Miten... haluaisit ihanaa pokehäntää? Oo, vaan miljoonalla lähtee, no totta helvetissä. Höh! Luulisin, että lapset olivat ladattu. Tolta tyypiltä saa Old Rodin, jos en väärin muista. Joo, no otetaanpa vanha hiton... Mikä se on? Onki. Ei se oo onki. On se onki. Ei ole. Tanko. Niin, vanha tanko. Tämä on hyvä kalastuspaikka. Kanttii kokeilla kalastusta. Haluatko minun tankoni? No, totta helvetissä haluan. Mä en muista, toimiiko se... tota random koodi ongittuihin pokemoneihin. No enpä kyllä minäkään. Sitä ei varmaan kannata testata. Ainakaan ensimmäiseen. Tai no voihan me kokeilla tuossa tolla routalla, kun siinä on tota vettä. Sitten tuossa sentterin takana on piilotettu tavara. Jossakin. Pitäis olla. Ei niin. Niin täällä sä... Menit liikaa. No, täällähän sä rarrilla kikkailit silloin, muistan kerran. Siinä... No. Moro. Viilokki tulee iloisesti. Go get item. Where is it? No siinä viimeisessä kohdassa. Niin tässä. Vai mitä? Pitäis olla. No. Jaa. No se sitten ei oo. Ei sitten. No niin mä näin. Pitäisikö meidän onkasta siitä jotakin? Katsotaan, jos sieltä tulee Magikarp, niin sit se ei varmaan toimi. Joo. Se voisi varmaan sitten meidän jakso loppua siihen veikkaan. Vaikkapa. Se on tuolla avaimen kuvassa. No, vittu, kun pitää olla vaikeeta. Old Rod. Yes. Jah. Ja vähän tankoa käytetään siellä vedessä. Oho! Jotakin tapahtuu. No. Niin joo, sun pitää painaa A-ta tosiaan silloin, kun siihen tulee se. Aijaa, no lol. En tiennyt. Ahaa. Laskeuduttiin Pokemoniin. Kyllä. Would you look at that, it's a Magikarp. Joo, näyttääpä... You splash attack! Se ei päästä mitä karkuun. No aika siinä. Se ei kyllä osaa. Mä voitais vaikka hakata se tähän jakson lopuksi. No. Ihan piruuttaan.
Siitä ei varmaan kyllä saa paljon mitään. No. Niin no, free EXP still. Dun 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 dun. No niin, kuolepa nyt, please. Krit, krit, krit. Come on! Noi. Vittu, että saatiin paljon expaa. Mm-hmm. Joo, mutta se on seuraavaan kertaan taas. Se on moro. Moi moi.